Moi! Jos sä haluat oppia tekemään tällaisen matikan kirjan tai jonkun kirjan, niin jatka ihmeessä katsomista, koska mä kerron tasan tarkkaan, mitä siihen tarvii tehdä. Ja tää on myös samalla Kissapets 808 kisaan 3. kierrokseen. No on ne muillekin. Elikkä eka aloitan tää mallikappale. Tää on tää kuotarra. Näet sä silloin aikoina jossain sellaista. Elikkä täällä se nyt on sisältä. Tuo on matikan laskuja. Joku olet jättänyt matikan läksyt tekemättä. Sitten tuohon täällä on tehty kyniä. Niin näitä kyykyniä, mutta ihan sama. Aloitetaan sillä, että nyt tarvitaan. Täällä on määränellä että mitä tarvitaan. Pahvia. Lyijykynän. Sakset. Pyyhekumin. Sinitarraa. Teippiä. Tai liimaa. Eikä sä voit valita kumman sä haluat. Mä käytän teippiä, koska mulla ei ole aikaa antaa sen kuvaa. Ja sitten joku tarra tai sinitarra siihen klippisiksi. Mä käytän tämmösiä smurfitarroja. On se tää nyt pois. Eikä eka, me tarvitaan nytten lyijykynä. Sitten me tarvitaan tämmönen malli, tämmönen kirjamalli. Mutta siitä täytyy tehdä se 3 juttu lisäksi. Elikkä tämä, kuten näyttää kokonaisuudessa tällaiselta pahvinpalaselta. Tässä on melkein puolet sitten. Elikkä nyt tehdään niin, että sä laitat suunnilleen siihen kohtaan, mihin sä haluat sen pahviin. Sitten piirrät sen rajat eka. Näin. Noin vielä. Sitten nyt näytetään siis tuolta. Näin. Sitten me piirretään se kolmio tähän. Näin. Mä tiedän, se on tarkoituskin olla tommoinen vino. Ja sitten tehdään tätä taattokohta. Tai no ei taattokohta, ei tarvitse vielä tehdä. Sitten leikataan se irti. Saksilla tietysti. Nyt se näyttää tällaiselta. Sitten taitetaan se puoliksi. Että se 3 juttu tulee tuohon yli. Sitten tuonne yli, jos ei joku nyt tajunnut sitä tuosta alusta. Mä en nyt ala siistimään tätä, mutta nyt se näyttää tältä, että mä taitoin tän läpän tähän alas. Sitten tehdään vähän isompi. Se on tommonen. Nyt sit tuli näin pieni. No nyt joo. Jos sä haluat vaikka laittaa... Oho, mä tiedän kysyä, miksi se oli tommonen. Ei se ole suorassa. Kalapas nyt, meneekö se nyt? No nyt se menee vähän paremmin. Siksi se toi kohta vähän. Noin. Jos sä haluat se siistinäköistä, mutta tästä tää tulee poralle. Niin sen takia tähän tehdään nämä kuvat ja näin. Sitten tehdään se tasku. Nyt sitä lisää pahvia. Näin. Sitten sä piirrät semmosen tollasen. Jos sä leikkaat sen siitä irti. Näin. Sitten sä otat tän, mihin me tehtiin äsken. Sitten sä katsot sen, että tulee sinne tällättiin. Ne tehdään siis vähän isomman, koska tuo on aika pieni. Nyt on vaikka tuosta se.
se on hyvä elokuva. Burleski. No nyt se näyttää tällaiselta. Sitten, siis tää ei ole vielä kiinni toi palanen. Sitten teippiä tai liimaa. Mut älkää laittaako sitä yhtä kohtaa kiinni. Sitten mä näytän. Otetaan palateippiä. Palateippi. Varmaan metrin kokoinen. No palas on joka tapauksessa. Sanotaan näistä reunoista, mutta ei tuolta keskeltä. Mä näytän ihan just, mä oon saanut nämä reunat laitettua, että mitä kohtaa ei saa laittaa. Muuten tää ei toimi kunnolla. Niin älkää leikata tai laittako teippiä tähän kohtaan. Että kato, kun se saatte sitten paperin sinne. Ja nyt mä menin törimään tuohon. Joo. Niin älkää niinku teippako tätä kiinni. Tää tulee sellainen taskuksi. Näin. Nyt alkaa pikkuhiljaa on valmis. Elikkä sit sä vois, jos sä haluat tästä vähän siistimän, sä laitat paperia sen päälle. Ihan normaalia valkoista tai jotain muuta paperia siihen päälle. Ja sitten siis samankokoinen. Ja jos sä oikeasti haluat tätä, että sä piirrät sen keskitaittoviivan, niin sit sä vaan piirrät sen sitten nytten siihen. Näin. Noin. Ja sitten kynänteko. Siitä tällaiset hammastikun, lyykynän tai jonkun muun tussin tai jonkun kynän. Mä piirrän tähän nyt tän rajan. Mihin asti tää tulee. Noin. Eikä toi koko kynä tulee tähän kohtaan. Sitten terä tulee aika pieneksi. Tästä tulee lyijykynä. 2 kappaletta. Mä tein nyt 2 kappaletta kyniä. Tai no 1. Koska mä hävitin lyijykynän. Mikä oli kans valmiiksi tehty. Noin. Näin se näyttää täällä. Sitten sä leikkaat sen hammastikun. Ihan vaikka jollain. Ihan mitä sulla löytyy. Mitä sä haluat. Au. My finger. Toisaalta. Nyt sä vahvistat vielä kerran sen terän sitten. Jos teet sen lyijykynällä. Koska mä joudun koskea siihen, niin se lähti sitä väliä sitten siitä. Noin. Nyt se kynä näyttää tältä. Jos sä haluat tehdä vielä enemmän eloa, niin sit sä teet näin. Sä pidät lyykynällä tänne taakse. Tätä toiselle puolelle. Siis niinku jos tässä on nyt terä. Ja sä pidät tälle puolelle semmosen rinkulan. Tän sä värität jollain muulla värillä. Ja tän välin. Mäkin olisin tuossa sitten. Au. No tosi kalliita kyniä. Joo. Ei tää. Parhaimmat kynät just tippuu. Joo. Ei se pikkukynä tossa. Mennään vähän lähemmästä työpöytään. Oikeesti nyt. Mites on? Elikkä näin. Mä valitsin sieltä jonkun summatikos jonkun värin. Joo, eli tää kumia toi päätyyttu. Sitten sä teet jollain toisella värillä. Maker. Sä teet värit sen väliliitun sitten. Näin. Näin.
Näin. Nyt se näyttää tuollaiselta. Ja tuollaiseksi se jää. Sitten, anteeksi. Vähän hutiloin taas tässä. Sä laitat sinkaraa tänne. Jonnekin tonne. Sitten tuppat sen kynän siihen. Näin. Se jäi vääristä. Se tippui tuonne lattialle, mutta mä en jaksa ettei sitä. Mä olen tippuudesta sitten yhden kynän. Kyllä se joskus sieltä löytyy. Mut mä kannustan näitä puisia kyniä. Niin. Näin. Ja sitten paperin, semmosen matikan paperin, saa tehty tosi helposti. Leikkaat palan paperia. Jos te lähdet kirjoittaa se vaikka jotain kertauluja tai jotain sellaisia, niin se on helposti se. No mutta, moikka!